suomalaisin maahan äärioikeisto joka puolella ajaa asiaansa. Se on semmoinen, se on tunteet herättävä. Ja tosi jos kuuntelit tarkkaan, mitä Tiina Sandberg puhuu, että se on, että kun koetaan uhkana tavallisille ihmisille, kenenkään elämä, työpaikka, palkka, elintaso on uhattuna, niin silloin koetaan aina niin nämä maahanmuuttajat sitten uhkana, vaikka sitten tämä Suomen monet työnantajat sanoo, että Suomessa tarvitaan näitä varsinkin. Oikeastaan kaiken tasoisia maahanmuuttajia, työvoimaa, työperäistä maahanmuuttoa, halpatyövoimaa, korkeasti koulutettua työvoimaa. Ja tässä on niin kuin vähän ristiriitaa nyt siellä työnantajatahojen ja hallituksen politiikan linjojenkin välillä. Mutta tästä voidaan keskustella sitten, kun ollaan kuultu puheenvuorot, niin saadaan lisää evästystä niille. Tapio, ole hyvä. Tämä on vähän ergonomisesti surkea tämä nurkka, missä mä joudun olemaan, mutta koitetaan nyt jotenkin tässä selvitä. Eli tämä mun osuus on johdatella tähän tilanteeseen, että ensin käydä vähän läpi se, että mitä on pakolainen ja mitä kansainväliset sopimukset siitä sanoo. Ja sitten se, että mitä tämä meidän nykyinen hallitus on tämän asian hyväksi tehnyt. Eli tämän Geneven pakolaissopimus alkujaan, niin vuodelta 51, niin on tämän toisen maailmansodan jälkeen, tai maailmansodan aikana, maailmansodan jälkeen, niin oli kovasti Euroopassa pakolaisia ja maailmalla muutenkin. Silloin se alkuja tehtiin ja sitten laajennettiin sitten vuonna 1967, jolloin muun muassa palestiinalaisia oli suunnattomin joukkoon joutunut pakolaisiksi. Eli nyt sanoo, että kuka on pakolainen ja mitä niin kuin siihen kuuluu. Ja Suomi on ratifioinut tänne YK:n pakolaissopimuksen, osa Suomen lainsäädäntöä ja sisältyy tänne ulkomaalaislakiin. Eli se itse sopimus on täällä ja myös sitten niin kuin sen lain sopimuksen sisältö on kirjattu tänne ulkomaalaislain pykäliin. Ja lyhyesti. Tämä sopimus sanoo, että pakolainen on henkilö, jolla on perusteltu aihetta pelätä joutuvansa vainotuksi ja on kotimaansa ulkopuolella eikä pysty palaamaan sinne kotimaahansa. Ja sitten täsmennetään vielä, että minkä takia tämmöinen vainoaminen, että luetellaan nämä tyypilliset syyt, minkä takia vainotaan ja minkä takia on jouduttu pakolaisiksi. Se on rotu, uskonto, kansallisuus, tietty yhteiskuntaluokka, kuuluminen tai poliittinen mielipide, eli hyvin laajasti. Ja se on tässä meidän ulkomaalaislaissa, eli tämä niin kuin lainsäädäntöhän meillä löytyy tuolta nykyään se internetistä ja Finlexistä. Nykyinen ulkomaalaislaki on tuolta vuodelta 2004, laki numero 301, jota on sitten vaikka kuinka monta kertaa jälkeenpäin muutettu, mutta se niin kuin tällä hetkellä voimassa oleva teksti sieltä löytyy myöskin ihan kätevästi. Ja erikseen löytyy ne muutokset, jos niitä halutaan selvitellä. Ja tämä ulkomaalaislaki sanoo, että pitää olla viisumi tai oleskelulupa, ellei sitten EU-lainsäädännöstä, eli EU:ssa on sitten tätä vapaata liikkuvista, ja sitten Suomea sitova kansainvälinen sopimus on sitten tämä pakolaissopimus. Eli silloin kun mennään sen mukaan, niin ei tarvita viisumia eikä oleskelulupaa. Ja tämä on niin kuin tästä nykyisen ulkomaalaislain 87 pykälä, että tämä on
täsmälleen sama teksti, mikä on siellä tota, pakolaissopimuksessakin. Eli tässä on nämä mitä tuossa tuli jo äsken sanottu. Eli tämä on niin kuin meidän laki. Ja lakejahan kuuluisi tietysti noudattaa. No sitten tässä sanotaan sitten erikseen, että kelle turvapaikkaa ei tarvitse antaa. Nämä on tämmöisiä niin kuin ihan oikeasti tämmöisiä törkeitä rikoksia. Rikos rauhaa vastaan, sotarikos, rikos ihmiskuntaa vastaan ja törkeä muu kuin poliittinen rikos muualla kuin Suomessa. Ja YK on tarkoitusperien vastainen teko. Tämä erityisesti tämä nykyinen hallitus on lähtenyt muuttamaan. Ja tämä hallitusohjelmahan on nimeltään vahva ja välittävä Suomi. Minua ilahduttaa aina, että kun se laittaa hakusanaksi nettiin, niin se muut ääpisteet jää pois, jos se on vahva ja välittävä Suomi. Ja tota, hallitusohjelma, kun tota, useampi puolue rakentaa hallitusohjelmaa, niin hallitusohjelmahan on aina sisäisesti ristiriitainen. Että se niin kuin selvästi näkee, että mitkä on niin kuin minkäkin puolueen sinne laittaneet. Tässä nyt on pari tässä aluksi tämmöisiä yleisiä asioita, mitkä on selvästikin RKP sinne laittavia. Ja tota, tämähän on ihan hyvä. Ihmisoikeussopimuksia ja muita kansainvälisiä sopimuksia noudatetaan ja oikeusvaltioperiaate. Hieno juttu. Ja jatkuu vielä, että perustuu hädänalaisempien auttamiseen, yhteistyön turvallisuuden takaamaan, demokratia ja tasa-arvon puolustamiseen. Mutta sitten niin tuota, tässä samassa hallitusohjelmassa on sitten tämmöinen hyvin yksityiskohtainen lista siitä, mikä on selvästi persuja sinne aikaansaama, joka on ristiriidassa näiden kanssa ja tuota, tätä persujen listaa on lähdetty sitten toteuttamaan, eikä tätä niin RKP:n tänne laittamia yleisiä. Näihin tuota, mä nyt olen tuumentanut sitten näitä tämmöisiä, näihin nyt ei kauheasti varmaan kannata yksityiskohtaisesti paneutua. Tässä on tämmöinen kokonaisuus, jossa näitä on vaikka kuinka paljon näitä kohtia. Eli turvapaikkamekanismi minimoidaan ja tota, tiukennetaan turvapaikkapolitiikkaa. Sitten kielteisen päätöksen saaneet palautetaan mahdollisimman nopeasti ja sitten, että ei tule tämmöistä työperäisen maahanmuuton väylää tämmöistä turvapaikkaprosessista. Sitten oli erikseen lista, jota viimeistä kevätkaudella 2024 niin hallitus tekee muutosesityksiä, joissa sitten täsmennetään näitä vielä lisää. Eli suojelu muutetaan väliaikaiseksi ja suojelulupien pituutta lyhennetään ja kansainvälisen suojelun asema lakkautetaan, oleskelulupa poistetaan ja asetetaan maahantulokielto. Näitä on tässä vaikka kuinka paljon. Oleskeluluvan peruuttaminen mahdollistetaan ja maahantulokielto voidaan määrätä. Se on tämä rajamenettely, mitä tulee myöhemmin vähän tarkemmin. Nopeutettu turvapaikkakäsittely, suojeluasema lakkautetaan, kiristetään, estetään perusteettomat uusintahakemukset. Tässä on niin kuin, no tässäkin, mutta erityisesti tuolla lainsäädännössä tullaan näitä pykäliä vähän tarkemmin katsomaan, niin on tämmöistä niin kuin maahanmuuttoon turvapaikanhakijoiden kielteisesti suhtautuvien kannalta niin kuin mukavaa epämääräisyyttä, jota voidaan tulkita sitten tarpeen mukaan, mitä halutaan. Ja tässäkin, niin mikä on perusteeton uusintahakemus, jotka estetään? Kuka määrittää sen perusteettomuuden? Ja sitten, kun on saanut kielteiset turvapaikkahakemuksen, jos pääsee töihin, niin se kuitenkin estää tämmöinen
siirtäminen tänne työntekijöiden puolelle estetään. Ja työpaikka ei toimi maasta poistamisen esteenä. Sitten näitä poliisia ja muuta viranomaisia, niin niiden yhteistoimintaa kehitetään. Maasta poistamista pyritään edistämään tai nopeuttamaan, varmistetaan, että saadaan nakattua ulos Suomesta. Sitten menettää kotikuntastatuksensa, kun ei ole enää oleskelulupaa. Ja sitten vielä, että voidaan laittaa vankilaan erikseensäkin, jos todetaan, että on laittomasti täällä Suomessa. Sitten tämä valitusmahdollisuus rajataan yhteen valitusasteeseen ja käännyttämisiä ja karkotuksia laitetaan tälle lisää. Vastaanottoraha pienennetään ja vastaanottelupalveluita rajataan. Poistetaan oikeutta sosiaali- ja terveyspalveluihin ja opiskelija voidaan erottaa, vaikka se on opiskelupaikka. Aika kammottava lista kaiken kaikkiaan. Ja näitä riittää. Ja kun muut puolueet on sallineet, että persut on nämä hallitusohjelmaan kirjanneet, ja näitähän on kiireesti lähdetty toteuttamaan. Palautetaan kolmasiin maihin, eli tämä oli se, mitä Englannissa suunniteltiin noista Ruanda-malliksi, että Ruandalle maksetaan siitä, että ne ottaa vastaan pakolaisia, jotka ei voi palata kotimaahansa ja joita ei haluta Englantiin. Nyt on se sen verran iso meteli, että niin, se ainakin se Iso-Britannian Ruanda-malli on toistaiseksi pantu jäihin, mutta tähän hallituksen suunnitelmiin semmoinen mahdollisuus kuuluu. Rajataan perheen määritelmää tässä perheen yhdistämistapauksessa esimerkiksi, että se kattaisi vain puolisia ja lapset, eli niin kuin tuolla maailmalla muun muassa isovanhemmat, tai yleensäkin se perheen käsitys on aika paljon laajempi kuin tämmöinen suppea ylinperhe. Estetään lume- ja pakkoavioliitot ja tiukennetaan ja väärinkäytökset estetään. Ja kotouttamiseen, siihenkin niin kuin näitä korostetaan tätä niin kuin tänne tulleen pakolaisen tai maahantulleen muuttaneen niin omaa vastuuta tässä. No, tätä on jo ehditty muuttaa, tätä on niin kuin kolme niin kuin tuonne lainsäädäntöön tehtyä muutosta ja lisäksi tätä sivussa olevaa muuta lainsäädäntöä on ehditty muuttaa. Lisää on tulossa. Ja, eli tuolla on, niin kuin parhaillaan on käsiteltävänä kolme hallituksen esitystä, jotka nyt on just tähän asti nämä on niin kuin eduskunnassa viety läpi ja varmaan nämä seuraavatkin siellä tapahtuu, jos tämä hallitus pystyssä pysyy. Tässä nyt on yksi näistä. Tämä ensimmäinen, mitä on ehditty tehdä tähän ulkomaalaislakiin, niin se on esimerkiksi tämmöinen, että tämmöinen turvapaikkapuhuttelu voidaan tehdä myös videoneuvottelun avulla tai kautta. Tässä niin kun nykyisessä systeemissä tai entisessä lainsäädännössä niin tämä pöytäkirja luetaan tai käydään pöytäkirjan läpi tämän puhuteltavan kanssa ja hänellä on mahdollisuus niin kun saada siihen korjaus, on hänen mielestään niin kun väärin kirjattu sinne tätä puhuttelun asioita, niitä voidaan muuttaa ja vahvistaa pöytäkirjan sisällä allekirjoituksella. Mutta sitten niin kuin tämä videon kautta tapahtuva vuorovaikutus, että miten tämä
tämä niin kuin pöytäkirjan läpikäynti ja ymmärtäminen ja allekirjoittaminen sitä oikeasti tapahtuu, niin on niin kuin aika kummallista. No täällä on sitten näitä pykäliä muuteltu tai kirjattu, niin tässä tämmöinen pitkä lista, mikä on tässä entisessä laissa, niin siellä on toi 104 pykälä laitettu, jossa on tämmöinen nopeutettu menettely, vähän tämmöistä lakitekniikkaa. Jossa tämä 104 on tämmöinen niin kuin rajamenettely, eli voidaan niin kuin suoraan tässä rajalla päättää, että jätetään joku turvapaikkahakemus tutkimatta tai sitten käsitellään tällaisessa nopeutuisessa menettelyssä ja silloin kun tähän on päädytty, niin siitä ei sitten rajalta mihinkään eteenpäin päästäkään, vaan siinä on tämmöinen suljettu alue missä joutuu olemaan siihen asti, että tämä todennäköinen kielteinen päätös tulee annettua. No sitten on se, mikä täällä niin on erittäin moneen pykälään on lisätty, niin on tämä kansallinen turvallisuus. Ja sehän nostetaan sitten semmoinen asia, että se on niin kuin ihan miten hyvänsä tulkittavissa. Aina niin kuin poliittisen tilanteen ja mielihalujen mukaan. Se tulee vastaan täällä niin kuin hyvin monissa pykälissä ja mun mielestä se niin kuin avaa niin kuin oveen niin kuin tämmöiselle täysin mielivaltaiselle niin kuin tällä laitulkinnalla. Täällä oli toi, mikä oli tuolla aikaisemmin, että jos on ilmeisen perusteeton hakemus, se on tänne lisätty. Ja tämä ilmeisen perusteeton on yhtä tulkinnanvaraa niin kuin kansallinen turvallisuus. Tässä nyt on näitä lihavoituna näitä uudessa lakimuutoksessa niin kuin sellaisia kohtia, mitä ei ollut aikaisemmin ollut. Että tässä on toi. Miksi joku muu kuin Suomi? Sitten onko Naton päätöksiä, onko ne semmoisia, jotka sitoo Suomea kansainvälisoikeudellisesti? Eli muutkin kuin Suomen omat viranomaiset voi niin kuin tehdä päätöksiä, joiden takia Suomessa niin on sitten karkotettava tänne pyrkineet, eli ei anneta oleskelulupaa. Tässä on sitten niin kun, 36 pykälään laitettu noita useampia 6 alakohta. Eli minkä takia oleskelulupaa ei annettaisi, antanut virheellisiä tietoja. Tämä on niin röyhkeä, että menet tekemään työtä Suomessa. Ja sitten niin on perusteltu aihetta epäillä, että ei se oikeasti ole naimisissa tai muuta tämmöistä sinettä solmittu. No sitten tässä on tämmöisiä niin kuin ihan kelvollisia kohtia myöskin kyllä, että jos se työnantaja niin kuin pyrkii tämmöistä orjatyötä hankkimaan itselleen, niin silloin näille työntekijöille ei oleskelulupaa anneta ja sitten kohtuuttomassa kohtaa. Sitten on tämmöinen, että jos on hakenut oleskelulupaa ennen poistumistaan maasta kotimaahansa, vai kummallinen syy, miksi oleskelulupaa ei myönnettäisi. No tässä on sitten näitä hallituksen esityksiä, mitkä on tuolla niin kuin käsittely on menolla, että näistäkin tuolta netistä löytyy
hyvästi asioita ja näistä niin kuin pykälien nimistä niin kuin näkee, että tämmöisiin hyvin olennaisiin asioihin on niin kuin tarkoitus puuttua, tarkoitus näiden pykälien nykyistä sisältöä huonontaa sillä tavalla, kun tuonne hallitusohjelmaan oli kirjattu, mitä tuossa alussa käytiin läpi. Ja se nyt on sillä tavalla menossa, että se on käynyt tuolla perustuslakivaliokunnassa ja perustuslakivaliokunta oli sitä mieltä, että se voi tavallisessa lainsäädännössä säädäntömenettelyssä säätää. Hallintovaliokunta on kuunnellut siellä asiantuntijoita ja nyt tuossa äskettäin 3. päivä lokakuuta on yleiskeskustelu, että se tulee sinne isoon saliin nyt sitten aika pian. Ja siinä on tämmöisiä, että tämä oleskelulupa pakolaisuuden perusteella se on 4 vuotta, niin muutetaan 3 vuodeksi ja toissijaisen suojelun perusteella, kun on nyt 4 vuotta, niin muutetaan 9 vuodeksi. Ja tässä on taas tämmöistä vähän lakitekniikkaa, viittaus eri pykäliin, kun tätä koko lakia muutetaan. Mutta taas sitten näitä määräaikoja lyhennetään, että kun määräaikainen oleskelulupa nyt on laissa 4 vuotta, niin muutetaan 3 vuodeksi. Ja toissijaisen suojelun perusteella 8 vuodeksi. Sitten täällä on näitä tämmöisiä rikoksiin liittyviä asioita. Tässä on tämmöisiä lisäyksiä, mikä on tuossa keltaisella korostettu, niin yllyttää tai muulla tavalla osallistuu, joka on taas palanen sitä, että laitetaan lakiin tämmöisiä sanamuotoja, jotka mahdollistaa niin vaikka minkälaisia tulkintoja. Eli tätä niin kuin lain turvaa hävitetään koko ajan. Ja täällä on näitä, mitä mä sanoin aikaisemmin, niin näitä, tämä kansallinen turvallisuus on tänne vähän pykälään kuin pykälään niin kuin lisätty. Täällä on niin lisää vaaraa yhteiskunnasta tai kansallisturvallisuudelle ja sitten tämä yllyttäminen ja muulla tavalla osallistujana, mikä oli tuolla aikaisemmassa pykälässä. Ja sitten jos on tehnyt kotimaassaan rikoksen, josta Suomessa voitaisiin tuomita vankilaa ja jättänyt alkuperämaansa pelkästään välttääkseen tästä rikoksesta johtuvia seuraamuksia. Riippuen nyt sitten taas, että minkälainen teko jossain lähtömaassa on rikos. Esimerkiksi jossakin maissa kommunistiseen puolueeseen kuuluminen on rikos. Tosin semmoisista rikoksista ei vielä ainakaan Suomessa voida vankilaan tuomita, mutta joskus ennen vanhaa sekin oli mahdollista. No täällä on sitten taas lisää. Tässä nykyisessäkin laissa on aika monta kohtaa, jossa sanotaan, että minkä vuoksi jonkun henkilön pakolaisema voidaan lakkauttaa, mutta tässä on sitten niin kuin lisäyksiä sitten, eli siellä on niin kuin 5 jo ennestään kohtuullisena tai asiallisempia kuin nämä uudet, mutta siihen tulee niin kuin lisää sitten näitä kohtia. Perusteltua aihetta epäillä. Epäillähän sopii aina. Kansallinen turvallisuus yhteiskunnalle vaarallinen erityisen törkeä rikos. Elikkä tämä on jotenkin niin kuin hengästyttävän paljon, että
erinomaisella tarmokkuudella ja ahkeruudella tätä hallitusohjelmaa on ryhdytty toteuttamaan. Ja sitten tässä on näitä, mitä on vielä tulossa, niin tämä bruttopalkkaraja nostetaan tuohon 600 euroon ja lisäksi, niin kuin tässäkin niin se on laissa määritelty, niin lisäksi säädetään niin, että se jatkossa voidaan niin kuin hallituksen päätöksellä, ehkä valtioneuvoston asetuksella muuttaa, ettei tarvitse niin kuin tämmöistä lainsäädäntömuutosta, koska hyvänsä voidaan. Hallitus voi olla sitä mieltä, että inflaatio on edennyt tai tilanne muuten vaatii sitä, että tuota tuloraja pitää muuttaa. Ja sitten tässä hallituksen esitys numero 143, niin tästä mä en lähtenyt näitä pykäliä niin kuin erikseen hakemaan, vaan tässä todetaan, että nämä pykälämuutokset perustuvat tähän hallituksen kirjauksiin, jossa pyritään tehostamaan henkilöiden maasta poistamista ja turvaamaan parempi yleinen järjestys ja yleinen turvallisuus ja kansallinen turvallisuus. Täällä on nyt esimerkkejä niin kuin parista asiasta. Tämä voidaan ottaa säilöön, eli ei nyt sanota, että on vankilassa, mutta käytännössä se on niin kuin säilöönotto tarkoittaa, että olet jossain, josta et pääse niin kuin kadulle kuleksimaan. Se on nyt vuosi, eli 12 kuukautta, niin se on sitten 18 kuukautta eli 1,5 vuotta ja sitten säädöt on enimmäiskestoon 6-12 kuukauden yleisen järjestyksen ja turvallisuuden perusteella. Ja lisäksi sinne tulee sitten tätä maahantulokiellon pituutta ja pysyvää oleskeluluvan peruuttamista ja maahantulokiellon määräämistä, niin kun näihin tulee lisää juttuja. Sittenhän niin sen lisäksi, että ulkomaalaislakia on muutettu, niin sittenhän täällä on niin kun tähän niin kun maahanmuutto- ja pakolaishommaan liittyen on sitten harrastettu muutakin asiaa muun lainsäädännön kautta, että tämä itärajahan on pattu kokonaan kiinni ja lisäksi sinne rakennetaan sitten tämmöistä aitaa. Tämä on ollut esillä aikaisemminkin. Tämä on Iltalehden uutinen 2021 vuodelta, jossa sanotaan, että ajatus on järjetön, mutta hallitus kuitenkin on siitä päättänyt ja onhan se hallitus tehnyt ja tekemässä paljon muutakin järjetön. Kyllä se nyt on 380 miljoonaa euroa, mitä siitä on annettu arvioksi, joka erinomaisen todennäköisesti siitä vielä muuttuu ja siitähän on jo palasia ne kun rakennettu ja tässä toukokuussa tänä vuonna ne mainostelevision nettisivulla oli juttu, jonka mukaan iso pyörä lähtee pyörimään, eli aitaa rakennetaan. Ja sehän se kauhistuttava skenaario on tämän näköinen, mitä tässä tuolta joitakin aikaa sitten tuli ihmisiä tuolta, mutta saattaa olla yli 10 ihmistä kerralla tulossa. Ja tämähän on niin kuin tämmöisten ihmisoikeuksien vastaista ja sitä on niin kuin laajasti kritisoitu. Ja sitten tämän ulkomaalaislain muuttamisen lisäksi niin sitten on keksitty tämmöinen ihan oma lakinsa välineellistetyn maahantulon torjumiseksi. Onko muutama pykälän mittainen, jossa sanotaan, että rajavartija voi rajalla päättää, että ei oteta vastaan turvapaikkahakemuksia, jos rajavartija mielestään päältä katsoen näkee, että tämä ei ole mikään oikea pakolainen eikä tarvitse minkäänlaista suojelua. Ja tämä maahanpääsy estetään ja
poistetaan maasta ja tähän ei voi sitten hakea muutosta valittamalla tämmöiseen yksittäisen virkamiehen tekemään päätöksen. Ja kuitenkin sanotaan, että tämä henkilö, joka poistettiin, käännytettiin takaisin Suomesta, niin voi valittaa tavallaan tai vaatia tätä uudelleenarviointia, mutta se maasta poistuminen kuitenkin niin kuin täytetään. Tämä on niin kuin täysin niin kuin tyhjänaikaista, ja sitten tämä uudelleenarviointi voidaan tehdä ilman tältä henkilöltä, niin kuin, sillä on tämä kirjallinen hakemus täytettynä ja muuta. Muuten niin kuin ei tarvitse tästä asiasta selvittää. Ja siihenkään, sit kun tulee kielteinen päätös, niin ei saa hakea muutosta valittamalla. Ja sitten rajavartiomies niin tapauskohtaisesti arvioi, että onko siellä lapsi, vammainen henkilö tai muu erityisen haavoittuvassa asemassa oleva henkilö, joka käytännössä niin tuntuu aika tavalla mahdottomalta, että semmoisen arvioinnin pystyy niin oikeasti ja asiallisesti niin semmoisessa tilanteessa tekemään, jossa henkilö seisoo siinä sun edessä ja katselet sitä ja arvioit, että mitä sille tapahtuu, jos ei sitä päästetä Suomeen tule. Sitten on myös poikkeuksien tilanteita, joissa tarkoitetaan, että jos tulee tämmöinen isompi ryhmä, niin niitä ei päästetä niin kuin rajapuomin Suomen puolelle ollenkaan, eikä ruveta mitään tutkimaan. Ja tässä nyt on tietysti sitä kritisoitu, että tässä on nämä rikosoikeuden professorit olleet sitä mieltä, että rajavartijat ei tämmöisestä tehtävästä oikeasti suoriudu. No sitten tähän rajojen valvontaan on vielä lisää, että tämä on jostain nettisivulta kerrotaan, että suunniteltiin kertausharjoitusperustetta ja siinäkin on pidetty vauhtia, eli se laki on jo muutettu, on olemassa. Eli tästä kertausharjoitus siinä kutsumisen määräajasta voidaan poiketa, eli poliisi tulee tuomaan palvelukseen astumismääräystä niin ensi yönä ja sanoo, että nyt lähdetään tuonne rajalle vahtimaan. Eli niin on toisaalta tämä sotilainen valvus, eli muutenkin kun Suomi on heittäytynyt tämmöiseksi sotaan valmistautuvaksi valtioksi, niin sekin on siihen määrätty, mutta sitten on toisena on tämä rajaturvallisuus, joka lähinnä on ollut tiedotusvälineissä. Tämä ei kuitenkaan niin kuin ihan kaikkia kohtele samalla tavalla, vaan isoimmat poikkeukset koskevat ukrainalaisia ja yhdysvaltalaisia. Tuolla hallitusohjelmassa on kirjaukset sitten tänne Ukrainan paineista, joita autetaan ja tuetaan ja niille järjestetään työpaikkoja ja tunnustetaan Ukrainassa suoritetut tutkinnot ja kaikenlaista valmennusapua ja muuta tehdään. Sitten toinen on sitten, tämähän nyt on sillä tavalla tietysti iso juttu, että niitä on, ei nyt 100 000, mutta onko se nyt yli 70 000 ukrainalaista jo tullut Suomeen. No sitten on tämä niin sanottu DCA-sopimus, eli Suomen ja USA välinen sotilasyhteistyösopimus, jossa tulee niin kuin omia niin kuin maassa oleskelu oikeuksia yhdysvaltalaisille sotilaille ja niiden kavereille, ja myös tätä ulkomaalaislakia on muutettu myös tämän Naton osalta. Eli tämmöinen laki on myöskin tehty tuonne ulkomaalaislakiin, jossa
jossa laillista oleskelua on tämä Pohjois-Atlantin sopimus, eli NATO on vähän pitkä rämpsy, mutta niiden niin kuin NATO-joukkojen oleskelu täällä Suomessa ja toinen on sitten tähän USA:n kanssa tehtiin sotilasyhteistyösopimukseen kirjattu juttu. Ja tässä on sillä tavalla laajat, siinä on nämä joukot, eli varhaiset sotilaat. Ja sitten siellä on mukana kaikennäköistä siviilihenkilöä, vartijaa ja keittiöhenkilökuntaa ja toimistohenkilökuntaa. Ja sitten nämä huollettavat, eli jos mukana tulee lapsia tai puolisoita tai isovanhempia tai ketä nyt lasketaan, kenet ilmoitetaan huolettavaksi. Ja sitten nämä sopimustoimittajat, eli firmat ja niiden työntekijät, joiden kanssa USA tekee sopimuksia esimerkiksi tällä Suomessa olevien sotilastukikohtien rakentamiseksi tai ylläpitämiseksi, mikä sopimuksia tehdäänkin, niin myös ne pääsevät tänne ilman viisumia, ilman passia ja ilman mitään näitä rajoitteita, mitä tuossa äsken lueteltiin niin kuin muilta ulkomaalaisilta. Eli meillähän on olemassa aluevalvontalaki, jossa sanotaan, että ilman lupaa ei saa osallistua. Ja nyt Suomen ja USA välinen sopimus on se, että USA, niin kuin laissa sanotaan, että olisi kiva, ei nyt ihan näin näillä sanoilla, mutta sen sopimuksen sisältö niin asiallisesti on se, että lähdetään siitä, että olisi kiva, jos USA ilmoittaisi etukäteen, että ketä tänne on tulossa, minkälaista porukkaa ja koska, mutta ihan siinä hallituksen lakiesityksen perusteellisessakin todetaan, että jos USA haluaa tänne tulla ilman tämmöisiä ilmoituksia ja vaikka Suomi sanoo, että ei olisi nyt hyvä aika tulla, niin ne voi siltikin tulla. Eli se sopimus sallii tämmöisen sotilaallisen maahantulon, vaikka Suomi sitä sanoisi, että älkää nyt viitsikö tulla kuitenkin. No tähän pakolaisuuteen liittyen, niin sehän on kirjattu tänne YK:n kansainvälisten päivien luetteloon, eli meillä on kansainvälinen pakolaispäivä, 20. päivä heinäkuuta. Et itse asiassa mä tämän jutun aikoinaan alkujaan tein Lapin rauhanpuolustajien tilaisuuteen, kun me tuossa kesäkuussa tämä pakolaispäivän merkeissä oli tilaisuus sitä sitten täydentänyt myöhemmin. Nämä löytyy tuolta YK-sivuilta ja pakolaisia on runsaasti ja koko ajan tulee lisää. Ja YK-sivulla on muun muassa YK-pääsihteeri tämmöinen lyhyt kommentti, että pakolaiset tarvitsee ja heillä on oikeus saada tukea ja solidaarisuutta, ei suljettuja rakentoja ja takaisinkäännötyksiä. Tämähän on tietysti linjassa sen YK-pakolaissopimuksenkin kanssa. Tässä nyt on muutama kuva siitä, että kaikki ihmiset ei kuitenkaan tyydy siihen, että pakolaisia maahanmuuttajia sorretaan ja syrjitään, vaan pyritään vaikuttamaan päätöksentekoon. Pakolaiset tervetuloa ja kaikkialla tarvittaisiin rauhaa. Tämä oli tämmöinen johdatus aiheeseen. Kiitos. Ja voi todeta, ne ketkä on riittävän vanhoja, niin muistaa, kun joskus ulkomaalaisviraston johtajana oli tämmöinen Eila Kännö. Ja siihen maailman aikaan, siis hän oli tämmöinen rautarouva, niin kuin se periaate oli, että ihminen ei saa oleskelulupaa Suomessa, paitsi jos löytyy jotakin erityisiä syitä, minkä takia se oleskelulupa hänelle pitäisi myöntää. Ja ei ne turvapaikanhakijoita tainnut silloin suuremmin ollakaan siihen maailman aikaan, mutta jatketaan sitten yleiskeskustelussa, kunhan Miguel
Joo, tunne alueelle. Siellä on niin mukava sohva, että hirveästi mieli istua siellä. Tulemaan, että kun ihmiset on suuntautunut sinne suuntaan katsomaan, niin... Joo, kyllä mä ajattelin. Esittelet itsesi ja... Mä oon sellainen mukavuudenhakuihminen, että tää sohva on niin kyllä niin... Ja oikeasti mä haluan laittaa jonkun tässä kiinni, se on se oikea syy. Mutta se on paketoitu se idea hyvin, kun sanon, että kiitos Tavi, mä en tarvi mitään erikoista, vaan tule vähän tänne. Kertoo vähän, että en tiedä kuinka kiva sohva täällä on, tämä on kyllä mahtavaa. No, minä olen Miguel López, olen Venezuelasta kotoisin, olen ollut Suomessa vaikka kuinka kauan, pitempi kuin monet suomalaiset. Että, se on se totuus, ja silloin kun olen yliopistossa kun opettaja kun olen, kyllä suuri osa opiskelijat, tai suuri osa jokainen opiskelija tietää, että mä oon ollut pitempi kuin he täällä Suomessa. Että ei ne voi minulle hirveästi sitä suunnasta mulle sanota niin kertojuttuja. Mutta, niin kuin sanoin Venezuelasta, ja mä oon vähän pikkusen vähän taustassa, kun tää on hyvin tärkeä asia, että aina kun puhutaan, tässä tapauksessa nyt olen puhumassa, niin kun joku on muualta kotoisin ja asuu Suomessa. Tietysti meillä on eri taustat. Me olemme sama. Mulla on ihan täysin eri tausta kuin monet muut. Ja esimerkiksi ne venezuelalaiset, joka on tulossa nykyään tänne, se on ihan täysin eri tausta. Ja sitten jokaisen meistä meillä on oma tarinatkin. Siitä, miten me olemme elänyt ennen kuin me tultiin tänne Suomeen. Eli tämäkin vaikuttaa. Ei ole sama. Tietysti se, joka tulee sodasta, joka on kärsinyt, ei ole, joka se lentokone, silloin kun me Jyväskylässä, monet ovat hyvin iloisia, kun ne kuuntelevat nämä lentokoneet, Hornetin ääni tai niitä, että ne vapauttaja siellä koneen, ne lentäjä, iloisia kaikki. Perhi ja lapsi haluaa ottaa kuva. Monelle toi tarkoittaa erittäin ikävä ääniä, sota ja kärsimyksiä, pelko. Se on mitä se on, toi ääni. Mä tulin 78 ensimmäinen kerta turistina. Eli tää on itse. Mä olin 2 viikkoa turistina ja siihen aikaan meistä ei ollut kyllä monta täällä, sanon sen niin, ulkomailta syntyneitä täällä Suomessa. Kato miten hyvä paikka mulla on. Että ei ollut, ei siis oikeasti siihen aikaan Venezuelasta, mistä olin kotoisin, meistä Suomessa meistä oli 7. Ja Suomessa ja Venezuelassa oli 138 suomalaiset. No, ei oli enemmän suomalaisia Venezuela etsimässä parempi, sanoisin, taloudellinen elämä. Venezuela silloin oli erittäin hyvä, niin kuin sellainen taso, voi sanoa, niin monessa asiassa. No, kuitenkin. Sitten mä kerron yksi pikku anekdootia tässä. Mä aion kerron teille anekdootia, annan kyllä vuoro, että me voimme keskustella tietenkin. Mutta esimerkki, silloin kun 78, mulla oli turisti. Mä tulin Suomen rakauden takia, eli mä olin tavannut Nepalissa, mä olin semmoinen myöhäishippi. Eli se henkilö, joka tuli Suomeen, oli semmoinen laiha kaveri, joka painoi 48 kiloa. Ja tuli suora sieltä, voi sanoa, vuorelta tuolta Nepalissa, missä mä olin keräämässä niitä sieniä, joka ne nousee päähän. Se on mitä mä tein siellä. Mä pidin hauskaa. Se kyllä meillä oli kiva. Ja sitten mä tapasin suomalainen nainen tyttö ja sitten tulee, mä oon silloin 20 ja sitten tulen tänne Suomeen. Sä tulet, no täällä, kyllä mä saapuin tähän. Ja mulla oli 2 viikkoa turisti. Ja ajatelkaa miten erilainen kuitenkin oli tämä Suomi, että minun viisumi meni umpeen. Sanoisin, oliko se, kuvitelkaa, joku perjantai. Ja mulla oli palu laiva sinne Ruotsiin, mihin mä olin menossa Tukholmia sitten Göteborgin, sunnuntaina. Eli toisin sanoen mä ajattelin, no ihan sama, pari päivä yksi hailen on, mä vaan olen täällä ja kyllä mä lähden kuitenkin sunnuntaina pois, vaikka mun missä meni perjantaina. No perjantaina ne tuli sinne Jyväskylä, missä mä asun, 2 poliisia ja poliisiauto.
minua hakemaan. Sanoin, että knock, knock, knock. Ja sitten ne sanoi, että ei sanoi silloin mun tuleva anoppille, että onko täällä Miguel Lopez, eli täällä on, se selitti vähän, että tämä henkilö kyllä pitäisi olla maasta pois, kohta puoli. Ja se on vielä täällä Jyväskylässä. Ja sitten, kun ne tiesi vielä. Ja sitten, mutta talo se erikin, sitten mun tuleva anoppi sanoi niille poliisille, että ootakaa vähän, hän on saunassa. Ja mä olin minun tuleva opun kuka saunassa. Ja sitten ne sanoi, että sinun tuo poliisi tuli hakemaan. No odota vähän, kun hän on saunassa. Ja poliisi odotti siellä autossa, kun mä saunoin ihan rauhassa. Silloin mä en ollut vielä saunamajuri, niin kuin olen nyt. Mutta kuitenkin olin aloittamassa ne ensimmäisen tärkeät tunnit. Ja sitten mä tulen ulos sinne sanoin, okei, okay, äärimmäisen kohtelias, siis superkohtelias. Sitten ne vaan, mä menin sinne autoon, mä menin poliisiasemaan, ja mulle pari päivän lisäaika, että mä saan lähteä pois. Ne se mäkkä, mitä mulla oli jo varattu. No sit tarkoitan tämä. Sitten toinen anekdootti, kun mä haluan, että te ymmärrät tämä toinen juttu, miten oli. Mun Suomen kansalaisuus, siis mä sitten olin Suomessa, välillä Barcelonassa, missä opiskelin ja kaikki Espanjassa. Mutta sitten kun mä sain Suomen kansalaisuus vuonna 1995, silloin vielä meistä edelleen oli aika vähän ulkomaalaisia. Sillä, että esimerkiksi taas Jyväskylä on minun kotipaikka, ja sitten tuli kaksi supo-poliisit tai henkilöt, ei uniformi, kaksi henkilöä, jotka oli suojelupoliisi, vähän niin kuin haastattelemaan ennen kuin mä sain mun kansallisuus. Vähän niin kuin katsomaan, vähän niin kuin kuka mä oon, mitä mä oon ja sitten. Ja mä puhun hyvin rehellisesti, niin kuin pitäisi olla viranomaisen kanssa. Mä oon aina, paitsi Venezuelassa, joka ei kannata olla hänen kanssa minenkään rehellisiä. Ei silloin, eikä nytkään. Mutta Suomessa kyllä mä kerron kaikki, että oletko sä tehnyt siitä, tehnyt tuota. Kyllä mä kaikki avoin, kaikki minun elämä siihen asti. Ja ne oli jopa hauska, ne nauroi vähän, tämmöisiä, nyt okei sitten, ja ei mitään. Ja sitten ei mennyt kauan, kun sen jälkeen silloin oli Ahtisaari presidentti. Presidentillä oli vielä mahdollisuus ja aika allekirjoita itse oma kadenne kansallisuus. Eli mulla on kuitenkin aika cool, sanotaan niin, riippumatta mitä mieltä me olemme oikeasti Ahtisaarin kanssa. Mä tykkään enemmän kyllä sen poika Marko, että kiva muusikko. Mutta se totuus on, että se oli eri. Eli jokainen ulkomaalaisena on oma asia ja oma elämä ja oma juttu. Ja joskus te, kaikin rakaudella, te näette meitä vähän niin kuin yhtä ja sama paketti, yhtä ja sama asia. Ja oikeasti ei se ole noin. Ja silloin kun nämä sääntöjä, lääki tehdään ja kaikki, monta asiaa ne on edes mietitty, niin kuinka laaja tämä ero. Mä tiedän, että ei ole helppo. Mä tiedän, että ei ole helppo tehdä. Esimerkiksi mä kerron pieni salaisuus. Minusta on tullut semmoinen vanha, niin kuin olen jo vanha ja mennyt, joka tarkoittaa, että mä oon pikkusen hajamielinen. No vakavin sitten vähän tutkimuksen katsomaan, että kuinka oikeasti mun hajamielisyys on. Onko tämä oikeinen patologinen asia, onkohan dementtiko tulossa, vai onkohan vaan semmoinen yritä olla hauska, eikä kuka ymmärrä mitään, ja se on semmoinen, että se on sitä. No, silloin kun oli se psykologinen testi, mitä tehdään siellä, se ei sopi mulle. Silloin asia, joka oikeasti minä, joka olen eri ihminen, ja sama kuin sanotaan suomalaiselle kaikille sama, ennen kaikkea suomalaiset ovat sama. Esimerkiksi me, joka olemme täällä, me olemme aika erilaiset, olettan, ja olen aika varma, kuin monet muut, mitä ne on nyt tekemässä jotain muuta tuolla. Eli tämä on niin se fakta. Ja sitten kun katsoo se psykologinen testi, miten se on tehty ja kirjoitettu suomeksi, ja sitten on englannin versio, okei, englannin on hyvä, mutta ei se on mun äidinkieli, mutta olko. Sitten, ja siinä kysytään ja puhutaan asia, joka ei olisi niin kuin tieteellisesti voi tehdä mitä johtopäätöstä, onko tämä kaveri hullu vai ei. Onko tämä kaveri tulossa dementikko vai ei. Koska ne kysymys on ihan outo. No siis ne pitää. No samalla tavalla kaikki, joka niinku sääntöjä, kaikki ne elämä. Aina tehdään niinku semmoinen, ymmärrän, että se helpon tehdä se yksi ainoa paketti. Niin kuin nyt esimerkiksi mä luen ja Tapio tässä toi se esille vähän siitä, kun te olette lukenut siitä, että on esitetty, että
nämä kiintiöpakolaiset, joka muuten me olemme puhumassa ihan minimin määrä, siis Suomen tähän kanssa on ollut 1050, ja nyt on nyt tehdään sitä, että se lakiesitys, että olisi 500. Oltikko kyllä 500, ei. Ja sitten siellä sanottiin, että halutaan suositella mieluummin kristitty, koska ne on sopi parempi, te tiedät, perussuomalaiset, mä en ymmärrä miten, niin täytyy sanoa, niin kaunis ja kiva kuin on olla suomalainen, ja mitä suomalainen tarkoittaa, että on tämmöisen joku tyhmä ryhmä, joka käyttäisi esimerkiksi suomalaiset tuolla tavalla. Mutta olko. Sitten, ja vielä peruspaskiaiset. No niin, mitä sanoo, sori, mulla on erittäin huono tapoja. Että sitten kun on se määrä, sitten siellä sanotaan, että mieluummin kristitty, mutta se uutinen oli hyvin mielenkiintoinen minun näkökulmasta venezuelalaisella, kun siellä mainittiin nimenomaan uutisessa, muun muassa oli siis suositeltava venezuelalaisen pakolaisen. Kaspaas, no niin, eli mä oon kristitty sitten, vai mä oon? Mutta kuitenkin tässähän minäkin. Eli mä kuulun siitä samaa. Mä kuitenkin tunnen mun latari kaveri, jos ne haluaa, että ollaan kristitty. Me ollaan kaikki kristitty. Helppo homma. No, kristi ja hoidettu. Okay. Eli tämä ei se kuitenkin ei ole niin suuri juttu. Mutta tarkoittaa, että me huomitin tämä juttu, nimenomaan tämä, miten yleistetä. Ymmärrän, olen kuitenkin selvää, että stereotyyppiä, mä oon viestin täällä ihminen, tämä on mitä mä teen, ja olen tehnyt, ja eläkellä nyt pari vuoden päästä tai vuoden päästä katsotaan. Että silloin kun puhumme niin kuin yleistäminen ja stereotyypit, stereotyypia on sinänsä oikein, että se jotenkin pitäisi paikka, se auttaa meitä ymmärtämään maailmaa. Yleistäminen on se oli, mutta tämä on taas semmoinen pieni harjoitus, mental, te ette tarvita sitä ollenkaan niin kuin vastata, mutta mä kerron tämä, kuvitelkaa tämä asia, mä kerron. Huomenna meille on tulossa puhumaan, kuvitelkaa tämä tilanne, tämä on keksitty. Huomenna meillä on tulossa puhumaan henkilö sieltä Meksikon suurlähetystö, ja hän on se henkilö, joka on hoitanut nämä kaupa-asiat ja business-asiat. Ja hän tulee huomenna meille puhumaan. Huomenna kello 14 tässä tuolla ylhäällä, tervetuloa. Nyt mietikä siellä, silmät kiinni, mietikä minkä näköinen se kaveri on. No niin se. Tiedän, kun tehdään tämä harjoitus, että suuri osa ihmisiä ajatellaan, että se on mies. Ei vain siitä. Suomi on se naisemman mie kaveri, joka on pikkuisen tumma hiuksena, tietysti on Meksiko. Ei tarkoita, että mietit, että siellä on viksi ja hattu, sombrero. Ei noin tuolla tavalla. Mutta aika pitkälle. Meillä on semmoinen juttu, mitä on päässä. Se on miten se toimii. Tämä on normaali. Sitä me emme ole tekemään. Tämä on hyvä, tämä on mahtava, se on hauska jopa. Se on ihan muu, ei mitään ongelmaa. Tietysti kun mietimme, jo selvä asia. Tai silloin, kun mä sanon esimerkiksi Nigeriassa, jos mä kuvittelen kaksi ulkomaalaisen Nigeriassa, minkä näköisiä ne on? No kaksi ulkomaalaisen Nigeriassa, Afrika, minkä näköisiä ne on? Kun mä teen tämä harjoitus monet vastaavat, ne kuvittelee kaksi valkolaiset, jolla on semmoinen vähän niin kuin se perus amerikkalainen turisti, missä se rouvalla on shortsit, hyvin valkoisia, molemmat pilkun punertava jopa, ja värikäs paita. Ne on ikisiä, tosi kuuma. Ja no okei, okay, kiva, mutta todennäköisesti ne kaksi ulkomaalaisen Nigeriassa, ne on kaksi musta kaveri, koska se on yleensä, ne alueet on turvallisempi paikka, ne tulee muut, eli ne on samannäköisiä. Ja tästä on niinku, tämä juttu on niinku, nää on se. Miten mä oon sanomassa näistä asioista on se, että mitä mä yritän tässä tuoda esille on se, että kyllä mä tiedän, että ei ymmärrätte siitä, mutta on erittäin tärkeää, että jopa me esimerkiksi vasemmistolaiset, minä joka olen ollut tässä Suomen kommunistinen puolue aika pitkä ja ollut myös sanotaan niin johtoasemassakin ollut, olen sitä mieltä, että jopa me nimenomaan vasemmistolaiset, kommunistit tässä tapauksessa, mekin tehdään välillä sama virhettä kuin ne, mitä me kritisoidaan. Me laitetaan ne ihmiset samassa paketti. Ja tiedätkö te, mikä on kaikin ärsyttävin, ja niin kuin, suorakin totta, ja tämä on tutkittu,
siis mulla on monta tietysti ystävä, joka hei ne koetamassa. Tämä holhouskin. Kun tulee se erittäin ystävä, yleensä vasemmistoliiton, ne tekee aika hyvä töitä täällä alalla. Ja sitten ne vasemmistoliiton henkilö tulee sanomaan sulle, kun sä oot ulkomaalainen ja sitten sä teet jotain hyvää. Ja sitten ne sanoo sulle, hyvä. Ne melkein jopa taputtaa välillä. Mä tiedän, ne on hyvin iloisia, kun ne on tekemässä hyvää töitä, ne on auttamassa. Mä ymmärrän se ja ne on kilti ja mukava. Mutta se on niin idioottimainen se koko juttu meille monelle, että että melkein mä puhun mieluummin se perussuomalainen, joka viittuile meille, kun toi, joka rupeaa olemaan niin kaunisia puhuna, koska se ainakin se toinenkin tiedä, mistä se on. Tämä superystävällinen välillä on äärimmäinen yksinkertainen se maailmankuva, yhtä paljon melkein kuin se toinen, joka on ärsyttävä ja paini. Okei. Tämä mä tiedän, että ei ole reilu puhua tällä tavalla, kun monta ihmisiä, joka on tosi hyvä sydämellä, niin haluaa auttaa. Ja se tietysti me ymmärrämme. Mä vaan haluan kerron, että joskus se voi tuntukin meille. Tämmöisiä juttuja. Mulla oli tietysti, tiedän, että siis mulla on täällä, koska tietysti aina pikkusen luntilappu homma, mutta se on hyvin, hyvin nopea, että mä vain en unohda pari asiakin. Mä tykkäänkin kerron, pitäisi ymmärtää, että se ulkomaalainen, se joka tulee ulkomailta, sekin voi olla, ja tämmöisiä, no mä tiedän onko se oikein sananvalinta, rasisti, mutta sanotaan vaikka xenofobisti. Tämä on rasismi, koska se sanakin rasismi nimenomaan vasemmisto on onnistunut tehdä siitä erittäin hyvä asia niille äärioikeistolaiset. Me olemme käytänyt siitä sillä tavalla, että me olemme antanut niille, niin kuin sanotin, aseet sitä. Koska ollut välillä ei ole. Silloin kun joku, jos mä oon jossakin maalla siellä Kongenkangalla ja siellä joku henkilö vanha, ja mä oon kävelemässä mun musta kaveri Nigeriasta, Abdulin kanssa, me ollaan kävelemässä siellä. Silloin kun se vanha mies tai nainen siellä reagoi pikkusen vähän niin kuin ja puhuu vähän niin kuin peloisi ja kävelee vähän niin kuin, hän ei ole rasisti, hän ei ole tieto, heikko, mä oon koulutu. Eli tämä ei voi tolla tavalla. Rasismi on hallittu, joka tekee tuommoisia juttuja. Rasismi on ne, jotka päätä ne perussuomalaisia juttuja, mitä aika pitkälle. Se on eri, mutta ei ne tavallinen. Ei voi sanoa aina, sekin rasisti, koska sä oot tehnyt sitä. Toi on väärin. Toi on antanut niille paljon aseita, voi sanoa niille äärioikeista. Mutta olin sanomassa sitä, että joskus olisi hyvä myös, että ymmärrämme, että meillekin, kun se ulkomaalainen tulee ja se on eri tausta, eri paikoista, eri elämä, eri juttuja on tapahtunut hänelle, niin kun se saapuu Suomeen syystä tai toisia pakolaisia. Niin muuten semantisesti kai te huomaatte myös se sana pakolainen ja refugi, joka on refugiado, niin kun se ero siinä. Huomaatko te kuitenkin, että sekin, ne sana, tämä on hyvin filosofinen asia ja mä viitan, ei taju yliopisto, mä tiedän se, mutta mä viitan kuitenkin yksi kaveri, minun hyvä ystävä, Wittgenstein. Silloin kun Wittgenstein sanoo esimerkiksi, kuinka tärkeä on se kieli ja miten se vaikuttaa se oma kieli, meidän ajatusmaailma, asia, joka uskon vahvasti. Ajatelkaa, että se sana pakolainen on tuntu, olenko mä oikeassa tässä vai tuleeko tässä se vervistä paeta? Eikö niin? No niin, sitten, jos on noin, mä tiedän, että mä oon se yliopistohenkilö, joka on joka aikana vähän niin kuin ärsyttävä kaikkea, mistä se sana tulee. Mutta totuus on, että se tulee mieleen, että se lähtee pakoon. Se, joka on refugi, saattaa sille suoja. Sen takia meillä on tämä suojantahakija. Se on eri. Lopetun, se on aika eri asia. Se pako on, niin kuin, jos olisi kuva, se on niin kuin fuh. Ja refugiado, refugi, se on niin kuin noin. Tule tänne mun luo ja mä annan sulle turvapaikan. Istu täällä mun vieressä, on pehmeä ja mukavia. Täällä on tila evangelille. Viidelle me voimme istua täällä. Okay. Eli tämä on se. Tämä, no niitä asioita ne liittyy sana. Olin sanomassa, että esimerkiksi, ja nyt lopetan, kun olen ollut eurovaaleissa ehdokana, ja joskus ollut niitä
keskustelutilaisuus, joka Euroopassa nimenomaan sieltä Brysselistä järjestetään ja maksetaan, että me ehdokkaamme, me istuu yhdessä ja sitten me puhumme ulkomaalaisille tai niille, jotka ne voi äänestää Suomessa, ja, mutta jotka eivät ole Suomessa syntyneitä. Mä oon käynyt kaksi kertaa. Kaksi kertaa on nämä tiedot Euroopan talo täällä Helsingissä. Molemmissa tapauksissa syntyi hirveä tappelu, niin kuin verbaalinen tappelu, eli ulkomaalaisen ryhmä. Afganistanilaiset syytämässä irakilaisia, irakilaisia ja syrjäläinen. Sitten se latino tuoli ja kaita tappelu ja olet puhumassa siellä tekemässä sun kampanja. Siis huomaatko te, me menemme sinne niinku puhumaan niinku koko pakettille niinku sama, mutta ei ne ole. Niillä on eri juttu, eri tarpeet. Miguel, minä en haluaisin kyllä sanotaan niin empatisesti, ehdottomasti enemmän ja pitempi mä oon Suomessa, enemmän ja enemmän mä oon hyvin vahva ja ylpeä. Voi sanoa niin, että olen syntynyt muualla. Olen tietysti hyvin iloinen asia, mitä mä oon opinut tässä maassa, minun kotimaakin. Mutta kyllä se totuus on, että esimerkiksi minä, Miguel López, ei edusta kuin yksi tietyjä ryhmä ulkomaalaiset täällä Suomessa. Hyvin pieni oikeasti. Ja voisin puhua esimerkiksi akateeminen syrjintä. Mä voisin puhua esimerkiksi silloin, kun mä oon pyytänyt apurahaa tutkimusia varten, miten se nimi Miguel López vaikuttaa siitä, että se sukunimi López ei saa niin helppo kuin se sukunimi on Anderson, niin kuin se tuttu Lee. Joka sekin on ihme tyyppi. Meidän pitäisi sanoa aina Lee siten, että Andersonhan se on sukunimi. Ei mä lopputun koko Lee. Se on sekin on propaganda. Hei. Vaan niin kuin kaveri lähellä. Ei ole. Siis tarkoitan, että meissä on tietysti, tämä on niin kuin se, että meistä on monet. Mutta minä lopetan tähän. Mulla olisi vaikka mitä. Mulla on jopa pari vitsit, joita mä voin kertoa ihan oikeita vitsiä. Vaikka mä kerron yksi vitsi. Okei, kulttuurisidottu vitsi. No mitä sä iso? Mä oon menossa. Siis mä tykkään stand-up-komikko. Sori vähän. Tää on Miguel oikeasti. Ei se yritä olla pahis. Ei, tää on minä se, joka on. Mä muistan kerran, mä oon käymässä siellä Halonen. Se on semmonen kaupan, onko se muualla? Niin kuin se on se Jyväskylässä niin kuin Halonen. Missä on niitä takeja. Mä haluan semmonen pikkutaki. Ihan monta vuotta sitten se on menossa sinne. Ja sitten siellä, ja sitten mä menen katsomaan niitä. Yleensä kyllä mulla ei ole vaara, eikä halukaan tulla niin kuin semmonen hieno. Mutta kieltämättä, hei. Anteeksi, joku pikkuarsutava porva vielä mun sisällä, joka mä menin katsomaan he Armani, ne oli tosi hienoja, heikkomaan, ne oli. Mä katsoin niitä Armanin pukkuja, se takia, että wow. Mä ajattelin, että mä harmin, että mä oon semmonen patka rumillus, mutta jos mä olisin semmonen komea italialainen, varma kyllä tossa olisi ihan mahtava fiilis. So, mä menen, ja sitten mä rupean vähän niin kuin katsomaan siitä, ja silloin joskus me ulkomaalaiset, me ajattelemme, että se suomalainen ajattelee jotain meistä. Me olemme valinna niin kuin itse keskeisiä. Ei välttämättä se toinen edes välitä meistä hopeeta. Mutta sitten se rouva, joka on siellä, kun mä oon katsomassa niitä, ja mä sanon, joo, sitten se näin, joo, ja sitten sanon, me voimme etsiä semmoinen Tanaka-malli. Mutta minä en tiedä, mitä Tanaka tarkoittaa. So, minä ajattelin, että tässä tulee se ennakkoluulo. Mä ajattelin, ai niin, se huomaa, että mä oon semmoinen looseri, jolla ei ole väärä tuohon Armani. Ja se harjoa tarjoaa mulle joku japanilainen merkki, Tanaka. Mä en tiedä, että se huomasi, että mun paha oli vähän semmoinen, vähän siellä oli monta niitä olutta. Että se on, tai sitten, okei, viimeinen. Tai sitten, kun... kun sä kävin ostavassa, oli joku aika täällä, missä oli se joulukinkku, oli tanskalainen niin kuin muoti tai suomalainen, se tanskalainen joulukinkku. Mä käyn lähes parkauppa, käyn siellä se, ja mä otan tilaamaan kinkku. Joulukinkku, mä haluaisin tilata sitä. Ja sitten mä kerron sille kassaneito, sitä monta vuotta sitten tietysti. Ja sitten mä kerron, että joo, että... joulukinkkuja sitten. Ja mä ymmärrän sitä, hän sanoi, minkä maalainen, tai silleen. Ja mä ajattelin,
Mikä mä olen? Onko sä kysymässä minulta, mikä mä olen? Että mä voin tilyksää kodin kinkku. Kyllä, jos mä en syö kinkku, kyllä mä tiedän sen. Ei. Se sanoi, ei. Suomalainen vai tanskalainen? Ei se ole mitään tarkoittaa. Siis huomassa vähän niin kuin mun päässä, mä olin niin reagoimassa. Ei voi sanoa aggressiivisesti, mutta vähän niin kuin Tai ne nicaragualaiset folklooriryhmät, joka tuli meidän yliopistoon. Mä kerron niille, näin oli lukenut, että Suomessa varovasti, koska silloin kun on vähän erinäköisiä, voi olla, että joku käytetty rasistisesti. Minäkin käytin tämän sanan. Ja sitten tuli se ryhmä, ne on hyvin intialaiset, nämäkin ne miskiitu indiaani sieltä Nicaraguasta. Ja sitten ne on kävelemässä sitä yliopiston sieltä kampuselta alas. Sitten yksi henkilö, joka tulee tästä vaari, missä ne istuu, ne henkilö, joka on vielä tekemässä gradu, se on Yle Ruutin nimeltä. Ja sitten tuli yksi ukko sillä huutui, terve! Ihan kunnon suomalainen mahtava ääni, ei olla Virta, mutta semmoinen kuitenkin kunnon, niin kuin teillä on, komean ääni. Terve! Ne lähti juoksemaan vuoton kauan alas sinne. Ja mä niiden perässä, se oli, elä olla, se oli vaan hei, olla, ei ollut mitään muuta. Mutta tietysti se sana, siis se ennakkoluulu, plus se vahvu, se oli aggressiivinen. No, nämä asia olisi hyvä valita, kun puhumme kaikki nämä asia, ja mä en tiedä, yritän olla tällä hauskaa siitä, että ymmärrämme nämä juttu, nämä ero. Se tekee sitten, että me voimme tehdä jopa fiksumpi tietysti lakiesitys. Valitettavasti niitä perussuomalaisen ja niitä kierrot kaveri, mitä siellä ovat, niillä ei ole varmaan halu ollenkaan, koska ne kyllä ovat ihan rasistisen ryhmän.